Joo, suomalainen tangohan on mitenhän mä sen oikein sanoisin. Se on pehmeä, lempeä, se on tulinen. No siinäpä ne tärkeimmät elementit tulikin. Valmis. Pistäpä polvet rennoksi. Ja lähty. Ja yksi, kaksi, kolme. Suomalaisilla miehillä varsinkin on joskus vaikea ehkä ilmaista itseään sanallisesti tai suullisesti, niin sitten tällainen tanssi on keinona paljon helpompi kertoa omista tunteistaan ja ottaa toinen lähelle ja ei siihen sanoja silloin tarvitakaan. Kerran sinne satumaan käydään pois. Sieltä koskaan lähtisin mun lailla pois. Lapsivetön näkeen voi lentää, vanki olen vaan. Kaivaatoksimme kauas entää, sinne käydä saa. Kyllähän sitä sanotaan ja kyllä mä sanoisin, että siinä on aika paljon perää on, että suomalainen mies ei puhu eikä pussaa, mutta tämmöisessä tanssissa niin se silti voi tulla lähelle ja se on niinku se lupaa olla siihen naiseen kosketuksessa. Sun kanssas päivät kauneimmat viettää sain. Vain meille hiekka hehkui, aallot lauloi vain. Sun kanssas ihmeet rannan näin. On poltettu kuuman hieman aina.